Metamorfinen hieronta tehdään jalkateriin ja käsiin selkärankaheijasteen alueelle sekä lopuksi päähän. Hoito kestää noin tunnin. Aluksi hierotaan jalat, ensin oikea, sitten vasen. Laitan yleensä öljyä, jotta hieronta on kitkatonta. Liike on hidasta, pyörivää ja erittäin kevyttä. Hoidon aikana kannattaa kuulostella itseä, että nouseeko jotain ajatuksia, tuntemuksia tai mielikuvia. Seuraavaksi hierotaan kädet. Hoito on lempeä, syvärentauttava ja voi avata tunnelukkoja. Selän kautta vaikutus menee keskushermostoon. Lisäksi hoito rauhoittaa, tasapainottaa. Se voi selkiyttää ajatuksia ja kokemusta omasta itsestä. Unenlaatu voi parantua ja unettomuus voi helpottaa. Myös stressi voi helpottaa. Tämä on hyvä hoito elämän muutosvaiheissa. Se voi vahvistaa intuitiota ja itsetuntoa ja sopii kaikenikäisille. Lopuksi hieronta tehdään päähän istuma-asennossa kevyesti naputtelemalla.